Tässä toivotamme hyvää kesää kaikille. Meillä on nyt Suomen 100-vuotisjuhlavuoden kesäloma viikko täällä Väksyn Salonsaaren mökillä. Ja grillikin on siellä. Ja grillikin on tulella ja Markukin on riippukeinussa ja kesä parhaimmillaan. Kesä parhaimmillaan. Jep, jep. Kesä parhaimmillaan. Tästä se lähtee. Tästä se lähtee. Toivottaa Susanna. Susanna, nyt ollaan päästy jo kolmanteen päivään, eli maanantaihin täällä mökillä. Niin miten sulla on sujunut ja mitä tuntuu? Hienosti on mennyt ja upeammalta tuntuu joka päivä. Ja aurinko on sen kuin paistanut ja sytkyttänyt nämä hedelmät. Uuden pöydän ääressä. Tämähän on maalattu justi. Katsotaan maisemia joukossa. Joo. Otapas siitä kippaa. No niin, mä katson maisemat. Voutsi vou. Eihän tästä parane enää. Tästä se ei parane enää. Sano kapteen. Jemmen. Kannattaa nimittäin poikata merkityltä reitiltä. Täältä voi löytää nimittäin näitä metsämansikoita. Ovat erittäin herkullisia ja hyvä makuisia. Minäpä otan täältä vielä. Täällä näkyy pari. Hyvät rakkaat katsojat siellä ruudun ääressä. Ai että, mitäs sanoo Susanna nyt täältä Harakansaaresta? Haloottia Harakansaaresta. Selki. Hieno aamia, aurinko paistaa ja iho saa aurinkoa. Katsotaas maisemaa. Siellä sitä maisemaa onkin. Well, well, neiti, missäs me olemme? We are in Jyväskylä. Here I come. Ja takas. Mm-hmm.